Terve, mä oon Keni Ronkainen ja nyt otetaan ihan simppeli video, miten ottaa Zhiyun Smooth Q mobiiligimbali ekan kerran käyttöön. Elikkä Smooth Q, oletan, että olet ottanut laatikosta, tulee tällaisessa suojakotelossa ja siellä on sitten sisällä musta Smooth Q. Tämä on siis lyhykäisyydessään vähän niin kuin DJI Osmo, mutta maksaa vaan puolet ja on hiukan enemmän tehoa, mikä tekee tästä aika jees. Lisäksi akku kestää 3 kertaa pidempään kuin Osmossa. Vaihdetaan tuohon toiselle puolelle, niin on helpompi seurata. Eli pistetään sitä nyt käyttökuntoon. Smooth Q paketista ulos ja sen jälkeen tämä on oikeinpäin silloin, kun nämä logot ovat alapuolella. Eli käännetään näin. Kännykkä sitten halutaan tänne klippiin, niin se kannattaa tehdä niin, että asettaa kännykän vaikka yhden reunan tähän valmiiksi ja sen jälkeen vetää täältä takata raosta ihan käsin tuota klippiä auki, jolloin sen kanssa ei tarvitse niin rimpuilla. Se menee sitten ihan siististi. Viimeiseksi työnnetään tuo kännykkä tuonne alareunaan pohjaan, sillä että se on moottoria vasten. Ja nytten voi sitten suoristaa sen tälleen sivuttaen. Nyt on kännykkä kiinni. Seuraavaksi pitää vähän katsoa, että miten tuo tasapaino tuossa on. Eli nostaa sen juuri tälleen sivuttain ja päästään irti, niin nyt nähdään, että tämä kaatuu tänne oikealla. Tarkoittaa sitten, että täältä pitää täältä ruuvista hiukan työntää vastakkaiseen suuntaan, eli kun kääntyy oikealle, niin löysytetään vasemmalle ja sen jälkeen työnnetään tuota kättä tuonne sisäänpäin. Tai tuota varta tuonne sisäänpäin vasemmalle. Siten sitten testaillaan, eli jos kaatuu oikealle, työnnetään vasemmalle. Jos taas kaatuu tuonne vasemmalle, niin vedetään ulospäin oikealle. Ja siihen tämä ei hirveän nirso ole, eli kunhan se pysyy about, niin se riittää. Ja vaikka ei pysys, niin siinä on niin paljon voimaa, että se lähes kaikilla kännyköillä kyllä pärjää, se vaan sitten kuluttaa enemmän akkua. Okei, nyt meillä on about tasapainossa vielä viimeinen sormilla kiristys tuo ruuville ja voidaan laittaa gimbali päälle. No niin, nyt ollaan sitten valmiina laittamaan gimbali päälle. Yksi tärkeä huomio. Gimbalista pitää toisella kädellä kiinni silloin, kun se laittaa päälle. Päälle se laitetaan tästä punaisesta on-off-napista. Sitä pidetään pohjassa muutama sekunti, niin tuo keltainen valo syttyy ja sen jälkeen sininen valo menee päälle, että vilkkumaan, joka kertoo, että gimbal on päällä. Sen jälkeen voikin avata kännykän ja gimbal on valmiina käyttöön. Eikä tässä voi nyt ihan jo valmiiksi alkaa käyttämään. Ei tarvitse tehdä mitään kalibrointia, ei tarvitse tämän enempää tasapainottaa kuin tuon about vasen oikea. Hyvä jo tässä kohtaa tietää. Mode-nappia, siitä vaihdetaan nämä eri tilat. Painamalla kerran pysyy täysin paikallaan. Painamalla kerran mennään takaisin ekaan tilaan. Painetaan 2 kertaa, niin nyt se seuraa myös kaltevuutta, eli voi kääntää ylös ja alas. Kuitenkin pitämällä pohjassa gimbal menee valmiustilaan. Ja tämä on erityisen hyödyllinen, koska jos pitää hetkeksi laittaa pois, tai sitten jos haluaa ladata kännykkäänsä, koska nytten voi käyttää tätä USB-porttia täällä takana, siitä ottaa johdon kännykkään, ja kännykän voi siis ottaa irti gimbalista silloin, kun tämä on valmiustilassa. Jos gimbal on päällä, niin sitä ei saa koskea muihin osiin kuin tähän kahvaan. Voi sormella näpäyttää tietysti näyttöä hiukan, jotta saa kameran päälle, mutta esimerkiksi tästä pitäminen silloin, kun gimbal on päällä, niin saattaa vahingoittaa moottoreita. Ja valmiustilan saa pois, kun pitää taas muutaman sekunnin, jolloin sininen valo alkaa taas vilkkumaan. Jep. Gimbal menee pois päältä, kun painaa punaista nappia pohjassa, kunnes tuo keltainen valo lakkaa vilkkumaan.
helposti. Ja nyt tämän pystyy. Sitten taas kannattaa ei repiä tästä moottorista, vaan suoraan nimenomaan tästä pidikkeestä ottaa, venyttää puhelin irti ja sen jälkeen katsoa, että gimbal tulee oikein päin tuonne laukkuun, mikä tarkoittaa, että moottori itsestään poispäin ja tämä ruuvi tulee tästä 4 ylöspäin. Ja katsokaa myös, että gimbalin napit ovat ylöspäin, jolloin voi olla varma, että ne eivät sitten laukussa mene päällä. Eli tässä oli lyhykäisyydessään, miten tuo Smooth Key otetaan käyttöön. Seuraavissa videoissa katsotaan sitten ensiksi, että mitä kannattaa tehdä ennen kuin ottaa ekalle pidemmälle keikalle, ja sitten tulee edistyneempiä vinkkejä seuraavissa. Jep, kiitokset, ja tosiaan, jos haluatte nähdä kaikki videot, Facebookin Vuoha-ryhmään kannattaa mennä. Vuohista voi tykätä Facebookissa ja laittaa ilmoitukset päälle, tai sitten YouTubessa voi subscribea. Linkkejä löytyy varmaan sitten kuvauksesta tai kommenteista. Ja kiitokset, seuraava video.